Morjes. Hei, kerrottakoon nyt heti alkuun, että kyseessä ei ole tällä kertaa rinkkareissu, eli en ole minkäänlaisella hiihtovaelluksella. Hiihtämässä toki kyllä olen. Kyseessä on siis vuodesta 1983 järjestetty rajalta rajalle hiihto Kuusamosta Tornioon. Matkaa kertyy suurin piirtein 420 tai siinä main kilometriä ja aikaa hiihtää on 7 päivää. Tämä homma lähtee täältä Kuusamon Oivangista. Saavuin tänne tänään tuossa 4 kieppeillä iltapäivällä. Ja pikkusen verryttelen tässä vähän jäseniä pitkän istumisen jälkeen. Sitten on päivällistä. Avantosauna on tuolla lämpimänä ja sitten iltainfo, taikka info illalla 8 aikainen iltapala sitten vielä. Ja tosiaan päivämatkat tällä reissulla on siellä pyöreästi 40 ja 88 kilometrin välimaastossa. Kyseessä ei ole kilpailu, vaan tapahtuma, tämmöinen mukava retkihiihto. Tapahtuma, hyvin organisoitu, järjestetty. Päivärepussa mä kannan omia eväitä, mutta jokaisella päiväetapilla on myöskin jonkunlainen kenttälounas tarjoilu. Kyllä. Perinteisellä tyylillä hiihdetään. Tämä on hyvin kansainvälistä porukkaa. Meitä suomalaisia on täällä kaikista vähiten. Mä kuvailen nyt sen, minkä hiihtämiseltäni kerkeen. Hei, tervetuloa mukaan hiihtämään mun kanssa rajalta rajalle. Noniin, lähtöpäivän aamu on nyt tässä alkanut hulina päällä. Ja kello 8 lähtee 2 bussia viemään tavaroita seuraavaan majapaikkaan hotellille Kuusamon Tropiikkiin. Ja kello 9 pakkaudutaan me hiihtäjät sitten seuraavaan bussiin, joka vie meidät sitten lähtöalueelle. En muista nimeä just nyt, mutta tunnin ajomatka on edessä. Pikkusen jännittää, että onko nyt sopivasti evästä repussa vai onko peräti liikaakin ja mitä päälle ja muuta. Mutta yksi huoltopiste on semmonen, mihin tuo huoltopussi tulee lähelle ja siitä voi sitten ottaa ja laittaa tavaraa päälleensä ja mukaansa ja pistää pois ylimääräistä, jos siltä tuntuu. Oh my gosh. Oh, you got some big I did a quick video. Not long enough, but got some nice pictures up there. Hey, friends. All good? Yeah.
Huhhuh. Noniin, vihdoinkin täällä hotellilla. Kello on kohta 4:15. Joo, 4:15. Aivot on vähän narikassa toi 42 kilometrin jälkeen. No joo, tähän päivään kuului vaihtelevaa keliä. Ensimmäinen puolikas oli auringonpaistetta, sinistä taivasta. Seuraava puolikas oli sitten lumisadetta ja pilvisyyttä. Pakkanen pyörisiä jossain 10 kintaalla varmaan koko päivän ehkä. Ja kuinka ollakaan vielä muutama 100 metriä ennen kuin tähän hotellille, tässä käveltiin semmoinen pieni matka, niin oli se viimeinen kyltti vielä, että tuosta, ja tulin ehkä vähän turha aivot narikassa siinä, niin mennä humautin tietysti sen kyltin ohi ja otin pienen ekstran sitten. No niin, toinen päivä on nyt käynnistämässä. Tässä laitetaan taas tavaroita bussiin. Me lähdetään Kuoliosta Taivalkoskelle, vai kuinkahan se nyt oli. Mutta Taivalkoski on määränpäänä tänään ja hiihdetään siis etelään päin. Ja koko päiväksi on luvattu etelätuulta, eli vastatuuleen, ilmeisen kohtalaisen tasaista maastoa, mutta se vastatuuli tekee siihen sitten omat haasteensa. Matkaa tulee 43 kilometriä poiketen alkuperäisestä ilmoitetusta 5-6, koska myrsky on kaatanut puita paljolti sillä alueella, mihin se latu olisi tullut, niin täällä on sitten tehty varasuunnitelma ja se on sitten 10 kilometriä lyhyempi se. Alkupätkästä hiihdeltiin vanhaa junaradan pohjaa useampi kilometri. Sitten hiihdeltiin suota pitkin useampi kilometri. Matovaara olikin semmonen aika hurja lasku, jyrkkä, ihan melkein pystysuora, että mä sen kävelin alas, kun sieltä päältä ei pystynyt näkemään, että miten se menee se mäki. Ja siellä olikin keskellä sitten yhtäkkiä niin kuin semmoista talven törröttäjäoksaa siinä, niin kuin paksua jotakin puskan tynkää keskellä, niin kyllä se sieltä osa laskikin alas, mutta mä tulin siitä kävellen. Sitten oli toinen vähän samanlainen, mutta se oli paremmassa jamassa, niin se oli kiva laskea alas. Yeah, I buy you beer. Yes, let's get Se sauna on kyllä lämmin. No en mä nyt sinne enää. Ei voi mitään.
Kolmas päivä lähtee käyntiin pikkuhiljaa tästä. Bussi ei ole vielä tullut. Varttin yli 8, että pakataan kamat tuonne bussiin. Tänään matka on sitten 58 kilometriä täältä Taivalkoskelta Pikkusyötteelle. Ihan nätit maisemat täältä Pikkusyötteen hotellihuoneesta. Mutta olipahan vaan hiihtäminenkin tänne. Tuo laskettelurinne tultiin hiihtohissillä ylös, mutta sitä ennen oli 5 kilometriä nousua ja siihen se päivän etappi sitten päättyikin. Ihan no joo, 4:30 tulin tonne hissille. 4:30 hiihto tänään. Ihan hyvä työpäivä. Noin niinku huvimatkaksi. Kello on 5:15. Mä menen tosta saunaan nyt vielä kohta. En oo yhtään käynyt muuta kuin syömässä vaan äsken. Pakko saada tosi nopeasti ruokaa ja energiaa. Aivan huippupätkä siis tämänpäiväinen. Ja kroppa toimi niin hyvin, ei mitään niinku semmoista niinku kipua semmoista, että olisi pitänyt jotenkin mitään lopettaa tai muuta. Vaan ihan, hartiat mulla ottaa, se on toi käsityöskentely, kun ottaa tonne jalat pelaa, ei mitään ongelmaa. Tää oli sellainen reitti, että tää oli tosi vaihteleva. Jos eilen oli tasasta lättyä koko matka, niin nyt oli jatkuvasti mutka. Ylös, alas, vasen, oikein. Ja lähes koko matka käytännössä mentiin metsässä. Ihan semmosia vähän niin kuin neulaspolkuja, että ihan semmoista pientä niin kuin kapeata reittiä. Muutama autotien vieruskohta oli ja aina on siis jotain tien ylityksiä. Ja sitten lounaspaikka oli aika kaukana, se oli jossain 30 kilometrin kohdalla muistaakseni. Ja niin siitä oli 25 kilometriä sitten maaliin. Sehän ei niinku sinänsä matkana tunnu mitään, mutta alle on kuitenkin hiihdetty jo jonkun verran ja siitähän lähti sitten nousua. Siitä tuli tosi pitkät nousut ja sitten tuli kyllä tosi nätti pitkä alamäki.
Ihan siis todella miellyttävä alamäki, jopa niinkin pitkä, että siis rupesi vähän niin kuin pohkeet kramppaa siinä alamäen aikana. Oli sen verran paljon pitkä alamäki. Ja sitten oli taas tuo viimeinen huoltopiste oli 14 kilometriä ennen maalia, että aika kaukana. Siihen vielä saattoi sitten pyytää itsellensä kuljetuksen tänne perille, jos tuntui siltä. Yksi iäkkäämpi mies siinä olikin odottamassa kyytiä. Siinä kohtaa oli kyllä todella hyvä olo. Ja sitten tuo viimeinen vitonen. Oon joskus hiihtänyt 5 kilometriä huomattavasti nopeampaakin. Nonni. Nyt ollaan valmiina lähtee kohti Ranua. Hi. Are you looking for something? Oh, just searching. Oh. I'm trying to. Ei jää. 88 kilometriä olisi matkaa tänään, mutta voi olla, että mä en ihan tuu etappia loppuun asti hiihtämällä, että eilinen vitosen nousu otti sen verran koville, että vähän tuo palautuminen jäänyt heikonlaiseksi. Että jos olisi tänään vähän fiksumpi ja hyppäisi bussin kyytiin siinä pikkusen aikaisemmin kuin vasta sitten viimeisessä sipissä. 20 astetta on nyt tänään aamulla pakkasta. Aurinko paistaa koko päivän. Vissiin vähän pakkanen hellittää jossain kohtaa. Bussi on tavattavissa jokaisella stopilla, eli on paljon mahdollisuuksia käydä bussissa syömässä eväitä, vaihtamassa vaatteita, lisäämässä, vähentämässä, hyppäämässä kyytiin, ihan mitä vaan. Yksi etappi on pitkä, 18 kilometriä on yksi, että siinä ei ole mitään välissä. Omia eväitä hotellilla sai aamupalaa laittaa aamupalasta tehdään muovipussiin evästä ja niitä voi sitten käydä siinä bussistopilla sitten syömässä. Mulla on joku homma tossa nyt ei oikein ruokamaita aamulla, semmonen niinku pureskeltava, leivät ei mene alas ja puurot ja kiisselit ja semmoset menee, mutta ei oikein tonne pureskeltava ruoka, että varmaan tää rankka rasitus tässä nyt tekee jotain tolle pötsille sillain, että ei oikein niinku mene normaaliin tahtiin aamupalaa, niin se voisi olla ihan fiksua. Ottaa vähän kevyempi päivä. Himottais kyllä aivan hitsisti hiihtää koko 88. Katsotaan nyt sitten, että voittaako järjen ääni vai mikä tässä voittaa, mutta nyt täytyy lähteä bussiin kyytiin, ettei jää vallan matkasta. Joo, toki on hulleet. Se ilman hintaa. Kyllä. Ja sit mitä tasastavaa. Niin, sitä... mutta maisemia. Oli kyllä No on siellä suollakin maisemia. Niin No, tähän aikaan vuodesta niin on tosi hyvä. Sanotaan, että niin muutenkin mutta jänkkiäkin hiellä. Niin Joo. on kyllä mahtavia. Joo. Ne oli komeita, oli ne tykkypuut, voi vitsi. Se oli... Eikä suksia ei luistanut, ei mihinkään. No. Se oli niin semmonen pakkaslumi, se ei mene mihinkään. Sitten kun käännyttiin niinku mettää, et siitä niinku latukoneen tekemältä pois, niin sit rupes menee lujaa eteenpäin. Se on jännä, se lumi muuttuu ihan erilaiseksi, kun se on tehty eri vehkeellä. Niinhän se on. Se on, joo, ihan sit tuli ilo tulle ja sit mikä maantienpätkä se
älyttömiä tasatyöntöä koko No, tien. se luisti ihan hyvin. Vasta nyt niinku tää voisi mennä vaikka miten. Hei, tiedätkö paljon siellä niinku oikeasti asteita, ettei ennusteasteita, niin tiedätkö kukaan? Siis mitä mä katsoin äsken, niin se oli 14. 14. Niin. Oho. Mutta se oli tuossa varjossa. Ei kun niin mä en tiedä mistä täällä on se. Joo. Sen lukema, mutta niin. Koska tuolla auringonpaistessa, niin siellä on joku aika lämmintä. Niin kuin mä mietin, että mä enää töppöset pois jalasta. Niin. Mä nyt paljon sä olet. 72. Mitä? 72. No hitto, sä et ikinä uskois. Että sellainen hiihtopäivä sitten. 4. päivä, pisin päivä, aurinkoisin päivä ja maastoltaan sitten helpoin päivä. 25 kilometriä alusta pääsin. Se ei ollut vielä tasasta, se oli melko mäkistä hommaa. Ja jo heti alussa oli tosi nihkeä olo. Aivan veto pois heti aamusta sellainen, että niinkö tunsi kyllä, että ei vaan nyt ei lähde yhtään. Ja tuli hyvä luistava kohta, niin vitsi mua alkoi sattua käteen. Vasemman käden tähän. Mä en tiedä, se sauvan remmi on jotenkin varmaan huonosti. Se jotenkin ehkä puristaa. Mä en oikein ymmärrä, miten se voisi olla eri tavalla. Siinä oli tulossa ensimmäinen bussihuolto, niin päätin, että en lähde rikkoon itteeni täällä. Ei tää elämää suurempaa ole kuitenkaan. Kädet täytyy pysyä työkuntoisena joka tapauksessa, että ei niin kovasti ei saa haluta hiihtää, että ihan hinnalla millä hyvänsä. Yksi ehkä parasta ja yksi ehkä niin kuin mahtavimmista asioista, mitä mä täältä reissulta tähän mennessä on saanut, niin on noi uudet ihmiset, uudet ihmiskontaktit. Ja aivan mielettömän hauskaa väkeä täällä. Aha, toiseksi viimeinen hiihtopäivä lähtee nyt sitten tästä käyntiin hiljalleen. Katsotaan, sitä kello on. Aamupalat on just syöty. 7:30 tästä Ruonnasta nyt sitten. Vähän oli semmonen vaihteleva yö tuossa, että varmaan aika moni hiräili pitkin yötä. Semmonen tasainen kevyt kuorsaushurina kuului salissa. Mulla oli toki kyllä sekä korvatulpat että silmälaput. Kyllä siitä ihan hyvin sai nukuttuakin. Tälle päivälle on luvattu auringonpaistetta. Nyt on vielä vähän pilviverhoa, pientä hiutalointia tässä. Se eilen oli pelkkää tasasta suota, niin tänään se jatkuu. Eli mun matka eilen oli 36 kilometriä. Aika lailla tasatyöntöä koko matka. Ja edellispäivänä tuo yksi saksalainen antoi vähän tekniikkavinkkejä tuohon tasatyöntöön. Ja mä reenasin sitten koko 36 kilsaa sitä tekniikkaa. Ja se meni ihan mukavasti niin, että vaihtelun vuoksi piti ottaa välillä ihan vuorohiihtoakin. No, hyvinkö menee?
hotelli Merihovi Kemissä ollaan. Mukava hiihtopäivä. Auringon paistetta, pari astetta pakkasta, tyyntä, suota, pieni pala mettää lopussa, 60 kilometriä. Se meni oikein hyvin. Ei mitään ongelmia energian kanssa eikä mitään. Ja ainoa missä tuntuu, niin pohkeet. Ne nyt pohkeissa. Tiedän, että mulla on nyt sitten pohkeet. Joo, ei mitään niinku ongelmaa kropan kanssa eikä mitään semmoista. 8:45 lähdettiin hiihtään ja olisiko 3:45 sitten ollut perillä siinä päätepisteellä. Että siinä meni sitten vielä bussia, piti ootella tunti ja sitten se ajeli tähän, niin silläpä tämä kello on nyt tässä niin paljon jo. Joopati. Mulla meni matka mukavasti. Nyt pitkästä aikaa en hiihtänytkään yksistään niinku aikaisemmin, että mulla oli tuossa juttukaverina Simon. Ja meillä oli oikein rattosa 40, suurin piirtein ehkä karkeasti siinä, että mukava semmonen. Kyllähän se vähän pitkäksi voi käydä semmonen 60 kilsaa suota hiihdellä ihan itsekseen, että kiva sillain, että on vähän joku naureskelukaveri siinä. No juu, päivän taikka illan ohjelma on seuraavanlainen. Sauna, ruoka, iltainfo, suksihuoltoa, puhelu kotiin ja nukkumaan. Ja huomenna 7 se viimeinen hiihtopäivä. Eli lähdemme sitten Tornioon ja siinä odottaa 55 kilometrin puristus. Sitten tämä lysti rupeaa olla ohitse. Onhan tää vähän semmonen, että ihmiset niinku piipahtavat toistensa elämässä tässä, mutta eipä sitä tiedä, vaikka jostakusta tulisi vähän silleen niinku enempikin kaveri. Täällä on jotain herkkuja pistetty tänne. Mitä täällä on? Ei kun joku kahvia se vai oli. On täällä karkkiakin. Kyllä nyt hotellihuoneessa karkki pitää. Säästän toisen kämpiksi. Kehtaa ottaa molempia. Aivan hirveä nälkä on kyllä. Syömisen määrä on kyllä aivan rajaton. Nyt kun se ruoka taas tosiaan uppoo. Mihinkäs me nyt ajetaan siis? Kallinkankaan. Kallinga, onko siihen pitkästi? Ei tässä kuin 5 kilometriä. 5 kilometriä, okei. Se on lähellä. Joo. Ja nyt on hiihdetty sen verran, että tästä bussitaukopaikasta on 32 kilsaa enää matkaa. Me on taas tuolta hotellilta saatu evästä matkaa ja tässä on hyvä tässä bussilla käydä hörppimässä. Täällä on mehukeitto, banaani, välipala, keksi ja joku sämpylä näköjään. Ja sitten tossa on vielä tommonen latukahvila, mistä voi ostaa sit, jos haluaa, niin vielä jotain kahvia tai jotain. Rupesikin jo vähän nälkä tulee. Me ollaan oltu 8 jo ladulle. Aurinko paistaa, tuulta ei juurikaan oo. Ja yhittäkseni hiihdellyt tossa oikeastaan taas. Ihan mukava. On sellainen nousujohteinen reitti. Mutta tommoista tasatyöntösysteemiä.
iltajuhla on sitten tänään. Siellä on jaettu taikka menty siis miten vaan ryhmiin, yleensä vähän ehkä tälleen maittain. Sitten kaikki ryhmät miettii jotain ohjelmaa siihen illaksi, jotain esitystä. Mä en oikein tiedä mitä meillä on. Jotain laulua. Jotain ollaan suunniteltu. Katsotaan mitä sitten tulee, koitais mitään harjoitella kerkeen. Täytyy hiihtää lujaa, että pääsee valmistumaan. Iltakekkärit. Maalissa, hotellissa. 55 kilsaa hiihdettiin tänään viimeisenä päivänä. Mulla meni siihen 7 tuntia, siis 8-3 yhtä soittoa hiihtämistä. Aurinko paistoi. Melko tasasta oli. Luulin, että olisi ollut enemmän mäkiä, mutta ei mitään. Ihan mukava oli mennä. Oi. Ja koska olin pitänyt keskellä viikkoa pari lyhyempää hiihtopäivää, niin nyt jaksoin hiihtää niitä, nautin koko ajan siitä. Ei sattunut eikä tuntunut pahalta eikä mitään semmoista, että jos johonkin välillä kävi johonkin varpaaseen tai jotain, niin siihen tottui niin äkkiä, että mä en edes muista, että sattuiko mua mihinkään. Oi mahtava reissu, voi hyvänen aika ja hienot ihmiset täällä ja oi vitsi, tää on ollut niin hieno tutustua kaikkiin näihin tyyppeihin ja monesta eri maasta. Tuossa nyt äsken kun bussilla ajettiin tänne, niin juttelin siinä sitten yhden tanskalaisen kanssa. No, tanskalaiset veljekset, 3 kappaletta ihan aikuisia ihmisiä, niin ovat täällä hiihtämässä. Ja eihän siellä Tanskassa nyt juuri mäkiä ole eikä luntakaan ja silti vaan tuli ukot tänne hiihtää. Ihan mahtavaa, se on niin loistava juttu. Et ei tää mikään semmonen huippuhiihtäjien urheilijoiden juttu ole, vaan ihan tavalliset tallaajat ja Matti Meikäläiset niin saa täällä kokeilla omia rajojaan. Nää on muuten ne sukat, mitkä ostin. Mäpä näytän tämmöset. Mutta tää reissu rupeaa olemaan nyt tässä. Ja oli kyllä hyvät 7 päivää, voi hyvänen aika. Kiitos kun olit mukana täällä hiihtelemässä ja matkassa ja ei muuta kuin testailee vaan niitä omia rajoja ja rohkeasti vaan nähdään taas. Moi moi!